Aha, kamera käy. No ei muuta kuin juomatestin pari. Ja mulla on joku ihme juttu tapahtunut. Lonkerot on kaikki tosi hyvin. Onpa siideri. Ja siiderit ylipäätään ruvennut kiinnostaa. Tuossa Espanjan reissulla nyt kesällä niin ihastuin moneenkin erilaiseen siideriin. Ja sieltä aika heikosti sai mitään mietoja alkoholituotteet kaupoista. Paitsi kaljaa, sitä oli joka lähtöön. Kun se ei vielä ole mun ykkösjuttu, niin siellä oli englantilaistyyppistä tai jotain vastaavaa. Englannissa on kai tehtyä tai kehiteltyä Strongbow-siideriä, joten nyt testataan sitä. Eli juomatestissä on, niin kuin näkyy, Strongbow-homposidukka. Mie en nyt voin puhua taas läpi ja päähäni, mutta tölkit oli saman kokoisin, 44 senttilitraa. Tässä on 4,5%. Niin muistelisin, että siellä olisi ollut jopa vähän enempi. Olisiko se ollut sitten 5,0? En ole varma. Ja hintaa siellä oli euro 45 tölkille. Tämä on Suomesta tämmöinen arvokkaampi. Tuoksu on hyvä. Ja en tiedä mikä näissä sitten on. Että aikaisemmin mitä kuivempi siide, niin sen pahemman makuun se on. Kroomuurit on mennyt hyvin. Monet on mennyt hyvin. Tämäkin on hyvä. Joten testataan sitä. Ei tääkään varmaan ole samalla parhaan premium-siideri, mutta onpahan nyt jonkunnäköinen. Nätin värinen, kiva kuoha siinä on. Tuoksu ei ole niinkään omenainen, ehkä sellainen vähän käynyt omena ja sellainen niin kuin pikkasen tunkkanen. Maku on jokseenkin kuiva. Se on miellyttävä, että tää ei ole tosiaan mikään hirveän makea juoma. Onhan tähän sokeria lisätty, mutta tässä ei nyt lue missään, että kuinka paljon, mutta onhan se vähän parempi, jos ei se ole mikään kevyt juoma, mutta siinä ei ole hirveästi kuitenkaan sokeria. Maku on ihan miellyttävä, semmoinen kuivan oloinen, mutta ei niin kuiva kuin jotkut. Hiilihappoa ei ole kovin paljon ja makeutta tässä ei tosiaan tunnu juuri ollenkaan. Mut ne saisi olla omenaisempi esimerkiksi. No, nämä on kaikki erilaisia, mutta toi on toi Sommerspöön omposi. Se on kuin omppomehu, jos siinä on viimeisen päälle hyvä maku. Mutta kyllä tää menee alas ihan kivästi. Saisi olla omenaisempi. Tää on vähän jotenkin laimean makunen. Tää on ihan niin kuin jotain hyvin omenaisen makusta juomaa, joka on jatkettu todella paljon vedellä. Mut kyllä tää alas menee. Ihan mukava maku ja kylmänä varmasti sopii tällaiseen kuumaan kesäiseen iltaan. Ja erityisesti Espanjassakin, kun ei järkevää hintaa, järkeviä määriä juurikaan kaupasta saanut mitään muuta kuin olutta, niin tähän meni oikein hyvin siellä ja jää kylmänä vielä, niin kyllähän sitä oli kiva juoma. Muun muassa tällä parvekkeella. Heitetään semmonen 7,20. Kaikin puolin hyvä, mutta saisi olla omenaisempi. Joku varmasti tykkää enemmän kuin mie, mutta sen takia näitä on erilaisia, että jokaisen makuun löytyy se sopiva. Kiva kun kattelit tän ja palaillaan taas ensi videolla.